Ossi Edutuuttorilta morjesta. Sain tällaisen Workblack työvalon käteeni ja tästä muutama sananen. Workblackista löytyy 2 metrin valmis liitäntäjohto pistotulpalla, eli se on normaalia pidempi, helpottaa asennuksia. Tän voi kiinnittää takana tulevalla kiinnitysrimalla esimerkiksi talon seinään tai kattoon tai tällainen. Muotoilu on alumiinia, tässä on tällainen grafiitin matta musta muotoilu ja lasina on karkaistu kestävä lasi, eli sitä voi ihan tosissaan hakata eikä tapahdu valasimelle mitään, niin kuin saattaisi tapahtua jollekin vanhalle halogeenilampulle. Ei mitään muuta kuin tutustu tuotteisiin tuolta meidän verkkokaupasta ja meidän tukkumyynnin kautta.